sen takia, kun ei tää oikein kukaan ei tiennyt, mikä tää on. Joo. Nyt on totuuden hetki, että tuliko sitä tehoa lisää talven aikana. Hardcore harjoittelua. Ihmiset on näinkin sekaisin. Piirittää ihmisiä. Tuo jengi viittyy. Homma menee eteenpäin. Ehkä kumminkin me saadaan tämmönen projekti käynnistymään tämmöisten herrasmiesten kanssa, niin on tosi yllämääriä, että aloitan tuntia liian ajoissa. Mitä tää on? Tänään on sellainen päivä, että käydään katsomaan tuolla pommihenkan lava-autoa uutta moottoria ja vaihelaatikkoa. Voi lähteäkään tällä, tai ei sinne mahu moottori. Mennään tällä. Sami antoi mulle osoitteen, että tänne ja... Vielä eteenpäin. Paikoissa nämä kasit nykyään myydään. Okei. Okay. Onkohan tää nyt ihan varmasti oikea osoite? Tuolla on joku B8. Täällä on paikkaa mitä helmiä. Käydäs vaan katsoa. Morjesta. No moi. Mikäs se on miehen nimi? Mä oon Lauri Aarnia. Oliko sulla joku moottori, joku LS? Mulla voisi olla yksi moottori, jos se kiinnostaa. Käydään vähän katsomassa. Minkälaista autosta se on se moottori? Se on tuommoisesta 2003 Chevrolet SSR:stä alunperin. Ja se on kolariauto. Sillä oli ajettu vaan 50 000 mailia, että se voisi olla aika hyvä kuntoinen moottori. Onko sulla se kori täällä jossain? No kori on joo, tuu perässä, niin katsotaan. Aha, tässäkö on potilas? Siinä on joo. Tää on saanut jonkun pikku osuma. Mitä tälle on käynyt? Se on osunut johonkin alhaalta päin liikenteenjakajaa tai muualle. Siinä on mennyt vähän runkokierroon ja se on osunut öljypohjaan. Kone on nostettu pois ja sitten odottanut tulevaa kunnostamista varmaan 5 vuotta. Ettei tää nyt kovin hätäinen projekti ole. Mikäslainen auto tää niin kuin oikein on? Tää joku urheilumallin pikappi. Joo, ei tää nyt oikein mikään. Näitä ei kovin monta vuonna tehty sen takia, kun ei tää oikein kukaan ei tiennyt, mikä tää on pikapin alustalle tehty. 2-paikkainen avo. Aika mielenkiintoinen. En oo kyllä ikinä ennen nähnyt tällaista. Mä voisin tehdä tähän sitten jonkun muun, vaikka sähkömoottorin tilalla. No niin, sehän on muotiin. Niin, kaikki pitää olla sähkömoottori. Niin. Siinä on sähköpikappi, mutta sitä te ette varmaan tarvi. Skaala. 97. Niin, että Tesla on ihan jäljessä. Joo, niin. Näitähän on tehty jo iät ja ajat. Matkii vaan muita. Sulla on ihan kunnon tilat täällä. Joo. Niin oliko se itse ajanut? Silloin joskus 90-luvun puolessa välissä. Mites nykyään säännöt sanoo, kun vetää tommosilla peltikattoa tai mitään, että... Ei se Amerikassa, se oli ihan normaali. Tai pitkälti johtui siitä, että mulla ei ollut varaa ostaa sitä kallista tullasikehystä siihen, niin se on tuonne fleksi, kun tämä oli kyllä ihan normaali muutenkin siellä. Että niin, niin. Tässä tämä on nyt sitten. Elikkä se olisi niin kuin siinä? Joo. Siinä on vielä vähän... Siinä on pari pikkujuttua vielä, mutta... Joo. Ika tunnistaa tosi hyvin nämä muodot. Mä katsoin, että toi on vähän rautasen näköinen toi. No se on vuodelta 36 vissiin. Onko se tässä? Tällainen joo. Tämähän on kokonaan alumiiniin. Joo. Se on tohon osunnettu öljypohjaan rikki, mutta sehän ei käy pikappiin muutenkaan toi öljypohja. Et siihen pitää vaihtaa se joko Corvette Camaro öljypohja. Onko avattu moottoria sitten? Ei ole avattu. Elikkä sitähän ei tiedä yhtään. Sen, että se ajaminen on aika lailla loppunut siihen, kun se on tössähtänyt ja airbagit on tullut sisään, että sitä niin. Ei varmaan pitkällä käy. Tämä on ihan mysteeri, että mitä mitä tälle. Kova ei. Ei mua pelata, mä oon nähnyt moottoreita. Tämän kun avukas etä suodatti, meni siitä vähän jotain. Haluatko saa tauko? Joo. Se voi tehdä ja noin. Se olisi tämmöinen myynnistys. Mä oon aina hakannut sen puukolla kyljen rikki ja taisteluja. Tälleen tää on paljon helpompaa. Oot tehnyt paljon muitakin hassuja juttuja. No mä teen aina tällä tavalla, että mä vaihdan uudet vessapaperirullat tonne sitä ja niitä saa takas kasaan. Ihan käy ammattimieheltä. Mut välistähän löytyy sit, jos nyt on. Se laajallekin siellä tavalla. Sitten, jos on, niin. Joo, sitä me mennä töihin. Siellä on sitten sälää, jos on. Mun näkyy se tosi öljyskin, kyllä sitä on joka paikassa, että jos se on. Öljy on ainakin hyvän näköistä. No, mä tiedän.
vähän se on vastuukorvi. Vanha jo. Tehdäänkö me tosta? Yritän nyt vastaavanlaiselle ihmiselle niin miettiä valmista pakettia, mikä niin käy siinä soojassa. Mä mietin sitä, että miten se menee kaikkein helpoiten sinne. Niin, joku appi, mistä voisi puhelimesta vaihtaa. Niin, ja Bluetoothilla. Haluan litran isomman koneen. Suunnilleen noin. Suunnilleen noin. Vaihtakaa muora. Eikö se ole vähän tyhmää? Kaikki mun tuttavat soittaa tolleen. Niin joo. En tiedä miten kalliiksi tää tulee tää moottorihaku, kun täällä yritetään kaupata nyt tällaista, mutta moottori sieltä löytyy ja vaihanlaatikko. Sieltä se pitää ottaa irti. Vaikuttaa siltä, että tästä otetaan Henkalle moottori. Ei mitään, kiitoksia tästä esittelystä ja palataan ensi viikolla. Niin, astialle. Kiitoksia käynnistä. Sami raaputtelee päätä, että mitä helvettiä. Olis katsotaan vähän mitä tallilla tapahtuu. Wanna move my feet, wanna jump on one. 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 Niin. Wanna move my feet, wanna jump on one. Whoever, wanna move my feet, wanna jump on one. Wanna move my feet, wanna jump on one. Wanna move my feet, wanna jump on one. Ota puhelin käteen ja soita. Tilaa uusi pumppu. Missä on kännykkä? Missä on kännykkä? Tässä voit lainata. Ei tullut sitä voimaa, mitä haettiin, mutta se tuntuu voimakkaammalta, mutta siellä ei ole tehoa. Tai sit se vaan. En tiedä. Pommihenkka ja paikka. Terve taas. Morjesta. Morjesta. Täällä on hommat käynnissä eteenpäin. Kovaa vauhtia. Mitäs Henkka, yllätyitkö tilanteesta? No joo, kyllä mä vähän ylipäänsä tossa yllätyin, kun tää kumminkin lähti vaan käyntiin tälleen ihan varovasti. Niin. Että lähdetään niin kun miettimään, miten me tehdään tää homma ylipäänsä ja niin. Mistä löytyy moottori. Ja... Sä toit niin katsastukseen tänne. Niin, toin auton katsastukseen Findriftille ja... Haluutko tähän V8 muuta? Siis tässä pitäis olla. En mä myyntimies oo, mut siis tämmönen tässä pitäis olla. Et no ensinnäkin kysytä tälle... Eikö tää promo-auto oo? Onks semmonen maa? Sitten menee eteenpäin yli 5 päivää, niin meillä on moottori hommattu ja täällä on jo pukeilla auto, että saadaan moottori irti ja konepeitot pois päältä. Elikkä toiminta on vähän niinku tuolla aikanaan Saksassa toisen maailmansodan aikaa, että mentiin eteenpäin aika voimakkaasti. Ei jäänyt tulee makaamaan. Joo. No, saatit mut kyytiin silloin ja mä huomasin, että eihän tässä ole potkua ollenkaan, niin pistettiin sit asiat eteenpäin. No niin Henkka, sä näet nyt moottori, miltä se vaikuttaa. Huimaako? No kyllä se vähän huimaa. Oliko se 300 hevosvoimaa jotain? Oletko sä oppinut jotain uutta nyt, kun no, tänne tulit? No mä en oppinut mitään uutta. Mä enemmänkin yllätyin, että ihmiset on näinkin sekasin, miten tässä homma menee eteenpäin. Ehkä kumminkin me saadaan tämmönen projekti käynnistymään tämmösten herrasmiesten kanssa, niin on tosi yllättynyt ja niin kuin tää on ihan siis, mä oon tosi iloinen, että tää menee eteenpäin ja tosi niin kuin
mulla on hyvä fiilis tästä hommasta. Että mä en oikeesti malta ekaa kertaa, kun täältä ulos lähdetään auton kanssa ja lyödään toi käyntiin. Niin. Että miten toi auto on muuttunut. Se on, veikkaa, että se on niin kuin ihan uusi elämä. Kaikki on uutta. Et varmaan arvannut sitä, kun käytiin Sorimattila kylällä kääntymässä, että mitä tulee tapahtumaan tässä. Ei. No, osasitko ei raamistaa, että jotain tällaista? Ei. No, ei tullut edes niin kuin, mulla ei siis villeissä unelmissakaan ollut tommoista oloa, että yhtäkkiä mä oon täällä Mäntsälän kulmilla vaihtamassa tommoista järjetöntä mörkyä sinne keulille. Että tää on kyllä mullekin tosi hieno juttu. Ja oikeastaan siis, mua on aina harmittanut, koska mä tykkään jenkkiautoista, mä tykkään myös niin kuin voimakkaista autoista. Niin. Ainahan niin kuin hevosvoimat on hyvä juttu. Auton rattiin istuu tälleen näin ja on silleen, että toivoo, että vitsi kun olisi voimaa, vitsi kun olisi tehoja. Ja sit se pistää käyntiin ja semmoinen, että pikkuinen naputus vaan kuuluu ja ei, niin kuin, ei puuttuu semmoinen, että se kuuluisa muna sitä hommasta. Liikehdintä on semmoista niin kuin Nissan Micra-tasoa. Niin vähän silleen, että nyt ei mätsää, mutta onneksi Niko tuli toimistolle ja sanoi, että haluatko elämääsi muutosta. Kyllä, kiitos. Ja nyt sitten ollaan täällä tekemässä tuon autoa ihmeitä ja 300 hevosvoimaa siirtyy auton keulalle, mikä on siis aivan järjettömän paljon. Ja hyvä puoli, käy myös biopolttoaineella, eli siis toi käy käytännössä jätteellä. Eli pommijätkät ei myöskään ole luonnon paskaajia, vaan me ollaan luonnon pelastajia. Pommijätkät luonnon asialla. Mitä sä, Niko, teet? Nyt tehdään sellaisesta ultimaattista niin kuin hardcore-harjoittelua. Tää on semmoista, viedään ihan nextille levelille tämä ratasuunnittelu ja rataharjoittelu ja perehtyminen kilpailu. Eli otetaan tästä Google Mapsi, sitten laitetaan tähän Epua. Epua Karting Circuit, mikä on meidän seuraava SM-roundi. Otetaan tästä satelliittikuva. Ja katsos, täällähän me nähdäänkin sitten, mitä siellä on viime vuonna päristy. Oliko toissa vuonna? No, joka tapauksessa se on tallentunut tänne. Sitten laitetaan tuohon pieneen ikkunaan. Täällä laitetaan tästä poikkea. Tää ravintoloitakaan haetaan. Ja mä otin karttapalvelua tää radan ja nyt mä piirrän tähän radan. Kun mä en nyt päästä sinne Seinäjoelle harjoittelemaan, niin mä teen rataprofiilin ja siirrän sen tuonne Joutsan kentälle ja harjoittelen sitä sitten Joutsassa. En mä tiedä, miten tää onnistuu, mutta yritetään ainakin. Nextiin leveliin. Nyt otetaan niin katsotaan, miten tässä meidän käy. Miten se kääntyy siihen Joutsaradalle. Oho! Jumaleissoni! Se on siellä, hei! Siinä on Epua käännetty Joutsaa. I made it. PK-mittaus. We can do it. Perjantai. Nyt sit huomenna asiakaskyydityspäivä, niin tosi Joonan kanssa vähän pakkailtiin ja sinne vaihdetaan suoratin. Taidaanpa itse ottaa suorattimen kauniiseen käteen ja vaihtaa tuon suorattimen tuonne, missä se suoratin on. Siinä on suoratin. Ei muuta kuin laitetaan se tonne. Tää menee aika kätevästi tonne autoa. Tää ei oo muuta kuin tosta noin ja sitten kun se heittää sinne, niin mitä sä teet? Kuka tänne tänne keksinyt laittaa tän liitoksen? Tää on ihan jeppis, jee. Nyt ei muuta kuin oikean kokoinen lenkki tohon kiristämään. Onko se 2-2? No niin, hyvät rallit sulle. Mikä me huomenna mennään? No me vähän Joutsaa harjoittelemaan, reenaa. Minkälaisia juttuja me otettiin? Me otetaan vähän vasurinjalan harjoitusta ja semmoista Epua radan. Kopioidaan Epua rata sinne ja sitten harjoitellaan sinne muurille pääsy. Silleen niin kuin tiukka, oikea ja sitten vasuri.
Sitä me harjoitellaan huomenna. Ja kyyditellään vähän asiakkaita. Mut nyt asennetaan ensin nää pensalinit. Tää toinen on isompi 2-2 kuin tää toinen. Onko se vissiin tilattu? Tää toinen on. Kello on kumminkin vasta 10 ja tänään on vasta perjantai. No kyllä tässä homma on vielä sen verran, että niin kuin ei, kyllä meidän kiire tulee silti. Tulee. Mutta jos me äkkiä vilkaistaan, niin on meillä teltta-autos, renkaat on pakattu tai tehty. Autossa on öljyt vaihdettu. Kaikki on kunnossa. Penkki puuttuu, mutta... Ai! Au! Ai! Siellä on ihminen sisällä. Rintalihas oli hän. Mä tiedän, että mulla on sellaisetkin. Eikö se ole siinä? Noin. No. Sitten toi on... Oi. Sä hänkit itses nyt sinne väliin. Joo, mä oon nyt tässä. Se asia, mikä pitää kuvata. Markuksen ilme, kun se näkee, että mä oon asentanut ton suodattimen. Se täytyy kyllä saada nauhalle. Niin? Onko se uusi suodatin nyt siinä? On. Noniin. Mitä sä teet siellä? No siis, mä laitoin sen suodattimen. Joo. Niin? Niin mä laitan tän, kiristän tän. Tästä. 8 ja 10. Ei kun 8 tai 10, miten kumpi toi on? Se on 10. No sit 10. No aika vaikeesti sä teet ton. Miten sä ois pitänyt tehdä? Sulla on toi suodatin kädessä. Sä tunget suodattimen tonne, sä pyörität suodatin, niin se kiristää ton automaattisesti. Sit sä vaan kirrat ton tosta. Mut sä teit sen silleen. Mä tein sen näin. Onko se varmasti kiinni? No on. Ootko sä testannut? Ei se irti. Onko mä testannut? Niin. Siis millä tavalla testannut? No, bensaa sinne. En. Kyllä sitä äsken vasta kiristin. Mä ajattelin, että on vaan kiristänyt tätä. Joo, mutta toi on tosiaan, toi on jo 10 mutteri. Ketterä mies. Ei lisättävää. Kohta rupee olemaan kärry ja auto pakattu. Siinä menee renkaat. Ja mikä parasta, huomenna päästään tekemään ihmisille hyvää mieltä. Sitä me odotetaan. Vai mitä Sepi? Kyllä. Huomenna tehdään ihmisille hyvä mieltä. Totta kai me tehdään. Me tehdään aina. Mulla kelloa. En mä tiedä, ei mulla puhelin. Ei me tarvita sitä tietoa. Se on niin hauskaa, että tätä voi tehdä vaikka perjantai yöllä, kun ei joo, muuta tekemistä. Joo, olla täällä yöllä näitä hommia tekemään. Kyllä. Mitä sitä ihminen muuta tekisi, kun perjantaina nostelee renkaita? Ei mitään muuta. Aivan. Ei, mutta oikeesti niin me saadaan tosi hyvä mieli siitä, että ihmiset nauttii ja saadaan luoda kokemuksia. Kohta me ollaan... Otas paljon kelloa. Kello on 12. Huomenna 9 aikaa varmaan lähdetään. Homma toimii. Let's go! Nonni. Meillähän tää on oikein romanttinen aamupala. Mikäs meillä on homman nimi? No, pitää aina syödä hyvin. Aamupala. Mikäs meillä on päivä plääni? Mennäänkö kyllä yrittää asiaa? Viihdyttää ihmisiä. Tuo jengi viihtyy. Jengi viihtyy. Mä vähän yritin tälleen laittaa silleen. Oi et, tää on vähän niinku hotellia. Vanhempi. Villa Sepi on täällä valmiina vastaanottamaan. Auto on täällä valmiina asiakkaita varten ja lähdetään kohti Joutsa. Raiskaamassa Mersua, mutta niin. Tilannehan huolestuttava siinä määrin, että me ollaan täällä tuntia liian ajoissa. Kata, pinni. No niin, meillä on varikko täällä valmiina ja odotellaan asiakkaita. Miten tän saa nopeasti tyhjennetty? Alusta se. Mistä sä alustat? Pistä kameraa ja paina alusta. Aa. Nopeasti tyhjentyy. Eikö vanha legenda saa jollain magneettia vasta laittaa, että tyhjentyy? Mites teille ei tullut video vähän aikaa, kun ei oo materiaalia? Niinko alusti kai. Saanko laulaa karaokea?
että... Ole hetkenä. Tänään on ollut kaiken puolin merkittävä päivä. Lisättiin yksi pehmusta lisää, niin mä ensimmäistä kertaa näen tuolta autosta ulos. Näitä harjoituspäiviä olisi ehkä pitänyt ottaa aikaisemmin. Hyvä fiiliksen. Ei muuta kuin uutta rengasta alle ja lisää. Kyllä tuossa ekan kässärin aikana ajattelin, niin jumalauta mitkä keemoimat siinä. Oikeesti. Tähän piti jotain ekstraa. Se oli just oikein miehen. Oli kyllä ihan mukava kokeilu. Ai oli kiva. Oo. 123 kilokaloreita. Noin kaloreita. Keskisyke 120. 143. Istuvelta 143. Leposyke on sitä 60. Penkkiurheilua. Joo. 80 yli leposykkeen. Se on aika kova tuolla istuvilta. Kyllä se jotain niinku vaikuttaa. Jotain ei, siellä on niinku liikkuu. Kyllä kaloreita palaa. Tää on kiva laji. Ei tarvi muuta kuin istua kyytiin. Niin... Tämmöstä kuntoilua voi sittenkin harrastaa. Niin. Mutta tämä on niinku nimenomaan se pääasia, mitä haetaan. Et ei niinkään se, että pelkää, vaan se, että se on niinku hauskaa juttu. Että et tulee semmoinen fiilis, että on jotain kivaa. Että et se on niinku se, jos semmoiseen fiilikseen päästään, niin joo, se on niinku sit ollaan onnistuttu. Kyllä. Mä en tee semmoisia asioita edes. En yritä tehdä, että mä haluan saada asiakkaan pelkäämään, vaan mä haluan näyttää, että mitä autolla pystyy.
pystyy niinku tekemään. Niin. En niinkään se, että jos sä rupeat pelkäämään siellä kyydissä, niin silloin mä oon tehnyt virheen. Elikkä käytännössä silloin se auto ei ollut mun hallinnassa. Mut sit jos sulla on sillä, että sä nautit kyydistä, niin silloinhan sä tiedät, että se on niinku ollut koko ajan hallinnassa. Huomasin kanssa itse, että se liukui vaan sinne, että ei oikein ole kuin jäällä. Taas ajatus muuttua tuolla, miten päin sä käännät sitä autoa. No, se oli lennosta, piti vähän vaihtaa suunnitelma. Joo. Se oli se hiakka vähän. Mut ei antanut neuvoja. Eli laitetaan toi meidän Markku vähän tonne sutimaan, niin katsotaan, jos me saatais siitä ihan ihka oikea driftin kuljettaja. Hyvää rallia sun. Mitäs Seppi, miten sä rallit pelottaa, kun sä oot menossa Makkien kyykkyyn? Kyllä täällä on ihan hauskaa. Mä vuosien varrella sekoiltu, että mä tykkään. Tää on varmaan turvallisin asia, mitä me tehdään yhdessä. Miks on vittu näin paljon tukkaa? Kyllä sulla joku muu haarempi tästä hommaa, kun sun pitää ajaa kilpaa. Tästäkin tukka-ongelmasta pääsis eroon, kun ryhtyis vittu yrittäjäksi. Mä en tiedä, mistä puhut. Mistäs me löydetään sulla hanska? Pitääkö ollut? Kielo, ei! Niko työautos niitä uusia. Laitaanko työhanska? No töihin tässä ollaan menossa. Ei tee mitään hanskahommia olis. No ehkä me annetaan jotain vähän smoothimpaa. Olisiko tossa? Tossa! Ui. Siin on kuule semmoset pelit, että... Aivan. Aivan. Se on aika hihat no. Tiedätkö mitä Niko vois tehdä? No. Jos tästä tulee jotain, ei kerrota kellekään, että mä oon ajanut. Ilmoittaudutaan kisaa, ollaan vaan sillä, että no me vedettiin sellainen kivisakset paperit, jos mä voitan, niin Niko ei ajaa, Make ajaa. Mä en sit oo ennen ajanut autolla, että älkää tuomikko. Kerros vähän, miltä sä tuntuu olla ton meidän Makke-sankarin. Hyvältä. Hurjaahan se on. Miten käsi tärrää? Ei yhtään. Kyllä mä sanon nyt tälleen kamera edessä, että ootte te kovia jätkiä, ketä tää vedätte vittuun. Mä en pidä enää rallia minä. Ja näin sanoo ralli. Mä sanon nyt, mitä luokkaa sä ajat ite. Ihan Suomen kappia tai F-läisellä autolla ajetaan. Hana! Vedä täysin! Mä lupaan! Tää on putken reunaa ulospäin.
kyllä sanoa, että nyt vähän jännä. Ja siis mulla on huono olo. Ei, no ihan paskaahan toi ajaminen oli. Kyllä mä sanon, että on toi kolmasajat ajaa rikki. Jes, meillä oli tosi hauska päivä tänään Joutsassa ja nyt alkaa tää päivän hauskin osuus, eli puretaan kärry ja viedään auto talliin ja asiakkaat oli tyytyväisiä, tiimi oli tyytyväinen, kaikki meni nappiin. Kiitos kun katsoit videon tähän asti ja nähdään taas seuraavalla videolla. Hei hei! Toikin on tyhjy! Oh, aah! Arakaa jätkät, ettei tuu naarmuja. Ja kato. Aaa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 
Pistetäänkö nettiautoa myyntiin niinku hyvin varovasti? Laitetaan. Joo, varokatte tuon naarmaan. Joo, tumppi hoitaa. See me flying, never drop down, drop down. Smoking high, am I? Am not round, I'm not round. No denying what I got now, I got now. Keep an